Tämä on ihan solomus. Aivan solomus. Mä en tiedä, miten nämä menee tälleen. No se on noiden lankojen ja johtojen niin kuin perusominaisuus, että näin sotkeutuu. Niin kai sitten. Joo, nyt tippu tuokin. Siis mä oon ihan varma, että tästä ei tule yhtään mitään nyt tästä, kun tää on entistä enemmän sotkus. Miten tää voi olla näin? Ja mihinkä puolelle tää nyt täältä kuuluu mennä? Tervehdys pitkästä aikaa. Onkin tosiaan itselläkin jo semmoinen olo, että on kiva välillä vähän saada tehdä jotakin. Meillä oli semmoinen pari viikkoa semmoista hyvin hiljas eloa ja nyt ollaan sitten onneksi siitä kaikesta aika paljon paremmassa mallissa. Mulla on tässä, mä nyt siis ihan rehellinen kun olen, niin täytyy sanoa, että tämä on taas niin sanottu kokeellinen Helenan keittiö, että en nyt ihan uskalla mennä nyt sitten lyömään niin kuin lukkoon, että onnistunko kuinka hyvin, mutta se nähdään sitten, kun ollaan siinä vaiheessa. Mutta kun Mirva teki niitä täytettyjä kroisantteja, ja Mirva teki sen sellaisesta, mä en muista mikä sen nimi nyt sen pötkön nimi oli, mutta mutta niitä valmistaikina juttuja, mistä se oli oikeasti aika sievän näköinen niin kuin valmistaa. Mutta mä ajattelin, että kun niitä kroisanttia nyt kyllä tehdään ihan itsekin, onhan se vähän työlämpi varmaan tehdä, toki, mutta minä yritän. Mä teen nyt siis, tai sanotaan näin, että laitetaan nyt siihen etuliitteeksi, että yritän kovasti tehdä kroisantteja. Ja sitten mä ajattelin, että mulla on toinen semmoinen, mitä mä haluan niin kuin tehdä, on semmoinen, sen nimi on italialainen maalaisleipä. Niin mä sitten teen senkin, ja molemmissa nyt ikävä kyllä menee siis tätä aikaa, että tämä ei kumpikaan ole niitä pikaversioita, missä sotken taikina ja saman tien pääsen pistämään asiat uuniin. Se ei tapahdu kyllä sillä lailla, vaan tässäkin kroisanttihommassa on nyt ensin sille, että kun mä nyt laitan tähän pieneen kuppiin, mikä mulla tässä on, mä laitan tähän vettä, maitoa, sokeria ja hiivaa, niin niiden täytyy ensin antaa vaikuttaa siinä semmoisen 15 minuuttia, että se aktivoituu kunnolla se tämä hiiva ja sokeri siinä nesteessä. Ja tänne kulhoon mä nyt sitten laittelen, sinne tulee jauhoa ja sinne tulee öljyä ja sinne tulee vähän suolaa ja sinne tulee kananmunaa. Mutta mä en sekoita niitä ollenkaan yhtään ennen kuin sitten kaikki siinä vaiheessa, kun mä tämän nesteen kaadan tänne. Eli mulla on tähän, mä punnittin jo valmiiksi, täällä on eli täällä on 800 grammaa vehnäjauhoa. Tähän punnittin valmiiksi 60 grammaa sokeria ja täällä on 40 grammaa öljyä. Mä otin tämän ohjeen netistä, jotenka siksi mä punnittin nämä, kun en ole tätä nyt tehnyt yhtään itse aikaisemmin. Eli mun täytyy nyt niin kuin tehdä sen mukaan, kun joku on aikaisemmin tämän nyt niin kuin kokeillut tämän ohjeen. Eli tähän mä laitan nyt 2 desilitraa lämmintä vettä plus saman verran sitten pitäisi olla lämmintä maitoa. Mulla on nyt niin, että mä keitin äsken vettä tällä vesipannulla. Ja mä nyt tästä kaadan tätä vettä ensin tähän 2 tämmöistä desilitran mitallista. Ja kun tämä oli nyt melkoisen kiehuvaa vettä, nythän se ei enää tietenkään ole. Niin mä ajattelin, että kun mulla on tää maito, tämä ei nyt ollut missään lämpiämässä, niin nyt kun tää vesi on niin lämmintä, niin mun ei nyt suinkaan tarvitse tätä maitoa niin kuin lämmittää, koska tää varmaan lämpiää tässä veden joukossa ihan sopivasti.
vesi oli sen verran lämmintä. Eli nyt on siinä tämä niin sanottu maitovesi. Nyt mä laitan siihen tämän sokerin. Paljonko sitä on? Tätä oli se 60 grammaa, minkä mä oon punninnut. Tässä pussissa on kuiva hiivaa ja sitä on täällä pussissa aina 10 grammaa. Ja se menee tähän nyt kokonaan. Eli 10 grammaa menee tätä hiivaa. Sen mä nyt sitten puotan tänne sekaan. Ja se on täällä. Ja nyt mä pikkasen ehkä tällä lusikalla näin tätä niinku sekoittelen. Tokihan se siihen lämpöiseen nesteeseen tämä sokerikin helposti sullaa. Mutta mä haluan, että tämä myöskin tämä hiiva täällä niinku menee tänne sekaisin. Ja sittenhän se alkaa vähän niin kuin sillain, no se nähdään sitten, kun varttitunti olisi nyt mennyt, että nyt on, mä katson tuosta kellosta, niin varttitunnin päästä nähdään, miltä tämä neste vaikuttaa. Mut mä jätän sen tähän. Mä sillä välillä laitan tähän taikinakulhoon ne aineet, mitkä tähän niin kuin menee. Eli siihen menee nyt siis toisin sanoen tämä kaikki tätä jauhoa. Tätä oli se 800 grammaa. Mä oon sen punninnut. Eli panemme vaan tänne näin tämä. Sitten mä otan tästä kyllä ihan kämmenelle. Tätä pitäisi olla nyt 2 grammaa suurin piirtein. Niin mä veikkaan, että se on nyt varmaan tämmönen pieni tippa tätä suolaa. Sitten siihen menee 2 tämmöistä kananmunaa. Eli mä rikon ne nyt tänne kulhoon. Siellä on nyt kananmunat. Plus sitten täällä oli tämä 40 grammaa öljyä. Tää nyt oli ihan pelkkää rypsiöljyä. Ei tässä ohjeessakaan ei ollut mitenkään määritelty, että se pitäisi olla jotakin määrättyä öljyä. Niin tämä on nyt ihan rypsiöljyä. Ja nyt, kun tämän täytyy odottaa tämän nesteseoksen, niin nyt me odotetaan sitten 15 minuuttia, eikä tehdä yhtään tämä asia ettei se enempää. Että tässä voidaan nyt kaikessa rauhassa odotella ja ihmetellä, että kuinka tämä kehittyy tämä hiiva nesteseos tässä. 15 minuutin tauko. Niin, nyt on semmoinen. No niin, tässä on nyt mennyt se varttitunti ja mä kaadetan nesteen tänne kaikkineensa päivineensä, mitä siellä olikaan. Eli siellä oli sokeria ja maitoa ja vettä ja 10 grammaa hiivaa. Nyt mä panen koneen käyntiin. Taas lähtee ääntä, että odotetaan sitten, kun se on tässä valmiina. No niin, nyt mä otan tämän taikinan toiseen kulhoon täältä sitten. Ja sitten sen taikina annetaan levätä tunnin verran. Mm-hmm. Eli sillä välillä, kun tämä taikina nyt tässä levähtelee, niin minä voin alkaa tekemään sitä toista taikinaa tässä samassa taikinan kulhossa, mutta mä laitan tämän täältä nyt sitten tämän taikinan niin lepäämään. Pitää ottaa tuo kaikki tuon tuosta noin. Tämä mä laitan nyt tuohon tähän taikinaan. Kulhoon sitten lepäämään. Se pitäisi sen verran niin kuin aina veivata sitten, että se irtoo täältä. Jos nyt käsin sitä veivaa, niin että se irtoo kunnolla käsistä, mutta että jos tälleen koneella, niin että irtoo noista kulhon reunoista sitten kunnolla. Silleen mä sen nyt tässä sitten veivasin. Kaikki tulemaan.
Ja nyt mä pan tähän napan tähän kelmuun päälle niin tuo. Laitatko se johonkin lämpimään? No, sitä nyt ei tarvitse. Se voi olla vaikka tässä pöydälläkin. Tällä ei ole nyt tarkoituksena mitenkään se, että se nopeasti niin kuin siitä edes nousisi, kun tätä nyt kuitenkin nostatetaan se tunnin verran. Mutta jos nyt haluaa panna johonkin vaikka tolleen johonkin lämpöisempään, niin mikä ettei. Mutta mä nyt pidän sen tässä ihan näin. Mulla on kyllä tässä nyt hirveän huonot vehkeet. Se siellä sitten kyllä nyt oottelee tunnin paikka. No niin. Mitäpäs sitten? Sitten mä otan tuohon seuraavia asioita. Tässä on nyt ensin 3 desilitraa melkoisen lämmintä vettä edelleen. Sitten mä laitan lisää 3 desilitraa vettä, mutta mä laitan vähän viileämpää, kun tuo oli niin kuumaa. Mm-hmm. Elikkä toinen 3 desilitraa. Nyt siellä on niinku 6 desilitraa tuota vettä. Sitten sinne tulee tämmönen 50 gramman palanen hiivaa. Täytyy tehdä nyt niin sanottu esitaikina ensiksi, ennen kuin päästään niin kuin jatkaa hommaa. Niin tästä otetaan ensiksi 8 desilitraa tavallisia näitä vehnäjauhoja. Siis 8 desilitraa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Plus sitten mulla on tästä näitä nollajauhoja, niin näitä menisi 3 desilitraa. Ja sitten mä teen tästä nyt, veivaan tämän taikinan tällä koneella, siis tämän esitaikinan. Ja tähän ei panna nyt mitään suolaa eikä mitään muuta vielä. Elikkä tämä annetaan nyt ensin vaan vaivaan tuossa se, että se niin kuin nousee. Ja sitten mä jätän tämän tunniksi myöskin nousemaan, tämän esitaikinan. Esitaikina tästä maalaisleivästä tehty. Niin. Ja se on tämmönen velli. Elikkä se ei ole oikeastaan nyt
juuri minkäänlainen, että mä panen siihen nyt pussin päälle. Ja tämä sitten on sen tunnin kanssa nyt sitten niinku. Ja kattokaa mitä tapahtui äsken. Tää oli minun jouluruusuni, joka halusi alkaa uutta elämää tekemään. Ja kuinka ollakaan tämä oli tässä pöydällä. Ja varmaankin tuon tarinan vaikutuksesta se päätti, että hänpä ei tykkää tästä tarinasta. Ja hän tipautti itsensä lattialle, jolloin se oli siellä mukkelis, makkelis, mullat ja kaikki. Hän on kyllä teemään ympäris matkalle. Ei mennyt poikki ja nyt minä sitten yritän panna sen toisenlaiseen paikkaan, että se ei nyt sitten enää käy. Mä en tiedä, tuleeko tästä nyt sitten uusi jouluruusu vai mikä tästä tulee, vai tuleeko mikään, mutta uutta pukkaa kuitenkin. En tiedä, mikä sieltä sitten nousee. Joo, meillä on nyt sitten tämä on nyt odottelua. Tämä on nyt seuraava tunti tässä ja tuo on nyt vielä 45 minuuttia suurin piirtein tuo kroisanttitaikina. Ja sinun pitää sanoa sille. Mutta kevää kun ajattelee, kun katsoo nyt, että on kevät tulossa, niin. Siis täällä on niinku ihan oikeasti niinku uusi elämä alkaisi niinku ihan. Sinun pitää sanoa, että pysynyt paikoillasi. Niin mä nyt vien sen tuohon nyt tuohon pakasteen päälle olemaan nätisti. Älä siinä nyt suutu mulle. Ja sitten mä näytän teille, kun mä otan tän nyt tästä pois, että mä en kompastu tähän. Mä täytyy näyttää yksi juttu. Mm-hmm. Nimittäin mä sain näin kauniita kukkia tässä. Tässä vajaa viikko sitten. Mitä siinä on horsmaa? Ei täällä ole mitään horsmaa. Täällä on siis kauniita krysanteemikukkia ja harsokukkaa ja sitten harjaneilikkaa näkyy olevan ja sitten tästä nyt en ole ihan siis sata varma, että mikä tää kukka on. Sitten on tämmöistä vihreätä, mutta sitten täällä oli koivu oksia ja musta oli aivan ihana huomata myöskin nämä, katsopas ihan läheltä, niin nämä koivuoksetkin alkaa kohta puoliin, niin kuin niissä on vihreät silmut ja kyllä, niistä kunnon vihta vielä. Siis ei tule vihta, mutta on kiva, että on tällaista niin kuin kevät tulee, kun tulee tämmöistä ihanaa vihreyttä tähän. Mä olin oikein tyytyväinen tästä, no niin, tästä kukkajutusta. Ja sitten kun mä saan ton kroisanttitaikinan siihen malliin, että päästään pyörittelemään siitä tehdään ensin niin kuin 10 semmoista pientä pullaa tavallaansa. Ja sitten ne pullat niin kuin kaulitaan semmoiseksi hyvin ohkaiseksi pyöreäksi kiekoksi. Ja jokaiselle kiekolle laitetaan semmoista sulaa voita tai melko sulaa voita. Paitsi sitten ihan siihen, kun ne pannaan niin kuin päällekkäin, niin sitten ne kaikki 10. Paitsi siihen päällimmäiseen ei laiteta. Ja sitten ne niin kuin nipistetään sieltä reunasta kiinni. Sitten tämä koko 10 pullan tämän lätyn keko kaulitaan mahdollisimman isoksi, yhdeksi isoksi pyöreäksi. Semmoiseksi lättyseksi kanssa, joka sitten jaetaan näihin sektoreihin. Mm-hmm. Ohisektoreihin vai rosvosektoreihin? Ei. ei mihinkään rosvosektoreihin, vaan jaetaan siis sillä lailla, niin kuin mistä saadaan ruveta pyörittelemään sit niitä kroisantteja. Okei. Okay. Sitten laitetaan vähäksi aikaa vielä nousemaan ennen kuin ne laitetaan sitten 180-190 asteen uunin lämpö. Selvä. Mutta sä näytät sen sitten. Kyllä, mutta mä vaan kerroin sen nyt. Niin. Esitaikinan jälkeen siihen lisätään vähän aineita. Ja siihen tulee siis nyt suolaa tietysti, koska siinä ei ole nyt mitään muuta kuin hiivaa, jauhoa ja vettä. Niin siihen lisätään sitten suolaa. Sitten siihen lisätään vähän oliiviöljyä, sitten siihen lisätään kananmunan valkuainen ja sitten lisää vähän vehnäjauhoja.
joka sitten leivotaan pariksi leiväksi, jotka nostetaan taas tunnin verran. Jatketaan sitten. No, 40 minuuttia. Sitten jatketaan, joo. No niin, nyt on tämä tunti mennyt tästä roisantitaikinan tähän astiaan laittamisesta. Se on nyt tässä noussut. Niin kuin näkyypi. Aika mukavan näköisesti. Siirrän noita nyt vähän. Mä panen tähän pikkasen nyt pöydälle ensinnäkin jauhua, että mä saan sen sitten. Mun täytyy sitä vähän kaulata siis tätä taikinaa. Otetaanpa tämä nyt tähän pöydälle. Tästä nyt tehdään niin kuin 10 semmoista yhtä suurta palloa ensiksi. Mm-hmm. Eli pannaan tämä nyt suurin piirtein ensin puolesta välistä poikki. Sitten tehdään 5. 1, 2, 3, 4 ja 5. No niin, ja nyt mä pyöräytän näistä niinku semmosia pieniä palloja tähän ensiksi. Tai pieniä ja pieniä, en nyt kovin pieniä edes tuukkaan. Ja sitten mä alan näitä yksitellen kaulitteen näitä palloja. Näistähän siis nyt pitäisi saada semmosia tietysti pyöreitä, mutta voihan se olla, että minä en näistä justiin pyöreitä nyt sitten tässä vaiheessa kyllä saa. Mutta sinne päin. No saahan, siinä voi laittaa vaikka jonkun kattila, jolla joo, rajaa. Mutta ei tämä nyt ole niin haudan vakavaa tämä homma.
sitten aina tämän päälle pitäisi levittää tätä voita. Tämä on tämmöistä melko pehmosta voita nyt, minkä mä pikkasen pehmitin siis tuolla mikrossa, että se ei ole ihan siis kovaa voitahan ei pysty levittelemään. Niin. Ja tämä on siis oikeaa voita, eikä mitään muuta levitettä. Sitten jatketaan tätä. Sä teet ne kaikki pallot siitä. Joo. Tai no, levyt. Elikkä mä teen, ja sitten ne aina pannaan tämän päälle. Ja sitten siihen pannaan aina sitä voita. Paitsi viimeisen päälle ei laiteta sitä voita. Eli tämä nyt etenee tällä tavalla. Eli nyt sä oot laittanut nyt on toinen, nyt on toinen siinä päällä. Mä nyt yritän tää vähän venyttää sitten, kun saisin ne suurin piirtein saman kokoisiksi. Ja nyt taas pannaan tämän päälle tätä voita. Taas tulee kerrosvoita. Se on jo kolmas tuossa niin päälle. Joo. Niitä on vielä... Mitä seitsemän vielä on. Okay. Jep, jep. Niin on se aikamoinen kasa. Joo, tästä tulee aikamoinen kasa, kun tähän 10 tulee päällekkäin. Siis näistä, kun tähän pannaan tämä voi väliin, niin niistä pitäisi tulla sitten ne lehtevät kerrokset sitten siihen niin kuin kroisanttiin. Niin, siitä kun se voi pannaan tänne väliin, niin siitähän se lehtevyys tulee siihen kroisanttiin. Aha. Eihän niitä muuten, kun, jos ei näitä pane kerroksittain, niin eihän siihen tule sitä lehtevyyttä muuta. Niin. Kukahan tämmöisenkin on keksinyt? Sitäpä minä en ottanut selvää. Että tietysti Wikipediasta varmaan löytyy myöskin kroisantin kehittelijän kaikki tiedot. Sieltähän löytyy vaikka mitään. Mutta enpä nyt tullut ajatelleeksi ottaa sitä selvää, että pitäisikin oikeastaan katsoa se sieltä ajankuluksi. Tässä joku ranskalainen on. No, varmaan joku croissant-niminen. Jaha. No niin, nyt oli tämä viimeinen, jonka päälle siis ei laiteta sitä voita. Nyt mä yritän tämän täältä reunolta niin kuin pistää silleen vähän kunnolla niin kuin sillä lailla kiinni, että tämä olisi nyt tämmöinen, niin kuin, miten mä nyt sanoisin, tämmöinen yhtenäinen isompi kökkö. Kasa. Ja nyt mun pitäisi sitten tämä kasa kaulita mahdollisimman isoksi levyksi. Se onkin sitten temppu. Se onkin temppu. Laitan nyt sen tuohon vähän leveämmälle kohtaan saada, että mulla on tilaa sitä sitten kaulitte. Tarvitse siihen pöytään. Kyllä se siitä irtoaa. Tämä on aika voine. Tässä on kuule rasvaa nyt pantu 100 grammaa tätä voita tänne väliin, että sitä nyt täällä kyllä niin kuin on. Jännä, kun tässä näyttää niin kuin olisi semmosia pusseja tässä. Se on se voi siellä. Mutta totta kai, kun siinä on ne kerrokset ja siellä on voit välissä, niin siihen tulee semmoinen tuntu.
Mutta se on tarkoitus, että ne kerrokset siihen saadaan. Ja tämä iso ympyrä sitten olisi tarkoitus niihin sektoreihin leikata. Siihen niin kuin pizza vai? Ei tämä mikään pizza ole. Niin, mutta pizzan niin kuin leikkaus. No sillä mä leikkurilla teen, koska se on kaikista helpoin tehdä sillä leikkurilla. Siinä on tuo pyörä. Vähän leveämpi kuin taikinapyörässä yleensä. Tämä on nyt, leikkaisin melko silleen, niin kuin pitäisi. Nyt mä yritän saada tästä niin kuin ensin, en tiedä kuin sitten onnistuneesti tämä menee niin kuin niin pitäisi mennä. Vähän epätasaisesti varmaan menee, mutta nyt haittaa, kun nämä tulee kotiin. Nyt olisi 4. Olisi 8 ja sitten pitäisi vielä saada joka ikinen. Näistä. Eli 16. 16 tästä pitäisi nyt tulla. No niin. Sitten mä teen tänne jokaiseen tämän halakion. Mikä se sen koska tämän? Se helpottaa sitä käärimistä. Ei sitä muuta semmoista varsinaista hommaa ole. Ja nyt sitten mä aloitan tämän käärintämisen. Kauanko sinä on uunissa? No, tästä ei nyt varsinaista aikaa. Tämä täytyy nyt ensin vähän aikaa antaa nousta. Mm-hmm. Näiden itse roisunttien tässä. Niin sitten kun ne alkaa näyttää semmoiselta niin kuin ruskehtaneilta ja kypsän näköisiltä, niin en osaa nyt sanoa, mitä aikaa se menisi. Mutta 180 on suurin piirtein se asteluku. En tiedä, pitäisikö panna vaan 4 per. Annapas näin, jos ne vaikka nousee enemmänkin. En tiedä, nouseeko. Ei kaikista tule niin nätin näköisiä kuin mitä mä haluaisin, mutta ei voi mitään. Katsotaan nyt miten käy. Sitten mä otan tuolta paperin, niin mä laitan paperin päälle sitten nämä loput suoraan. Miten sitä niin kuin eroaa, siis muuta kuin sen voin suhteen ja sen kerrossuhteen kanssa niin kuin niistä normisarvista? Ei varmaan muuten. Tarkoitatko se nyt ihan juustosarvia vai? Niin, tämä on vaikka juustosarvia. No,
Onhan tässä nyt tämä taikinakoostumuskin erilainen. Ja sitten taikinan tekotapakin on erilainen. No kaikenlaista on tässä nyt. Kaikilla eri tavalla tehty. No kyllä tämä on tämmöistä pientä mukavaa askartelemista ollut. Minusta on hauska kokeilla eri asioita. Oi, ja sitten kuitenkin periaatteessa aina niin kuin nuo ainekset on suunnilleen samat. Aineethan ei paljon muutu. Niin. Että siinä mielessä se ainejuttu on kyllä niin kuin aika lailla sellainen perus. Mutta ihmeellisesti eri tavalla tehdyistä ja eri määristä aineita tulee erilaisia asioita. Niin. Nyt mä annan näitten nousta varmaan semmoisen ainakin 10 minuuttia suurin piirtein tai jotakuinkin. Laitatko jotain päälle siihen? Mä panen vähän muovia siihen päälle tai jotain semmoista. Ja sillä välillä pistän uunin nyt lämpiämään sen 190 varmaan ehkä. Ja sitten mulla on aikaa valmistella toi maalaisleipätaikina loppuun sillä välin, kun nää nyt tässä nousee. Koska siitä, kun mä lisään noi aineet, mitä niin siihen tulee, niin sitten mä voin heti leipoa ne kaksi leipää nousemaan, joittekka taas pitää nousta se melkein tunti. Mm-hmm. Niin siinä mielessä mun kannattaa nyt tehdä silleen, että mä pannaan nouseen tähän ja jatkan ton teon. Päästään niin kuin eteenpäin. Vaateille evästä vai? Vaate tietenkin on vähän semmonen kaveri, joka vaatii pienen oma osansa. Pappa laittaa. Niin, jos sä sanon äläkä. Joo, on tämä. Sitten se murii se, jos se on vähän hidas. Pankalu pitää pelata. Noniin. No niin. Kaikki hyvin. Pistä tämmösen näin, tämmösen peitteen tänne. Joo. Täytyy vielä tuolle toisellekin tehdä. Toisellekin tehdä. Eikö se maistunutkaan, Pate? Mihin meinaatko sä katsoa, että minne se pamppa menee? En tiedä. Vai oliko mieliteko jotain kenties muuta taas tällä kertaa? Niin, en tiedä. Ja nyt kun ei ollutkaan sitten. Ihan päiväunille, kun ne meni. Joo, ne annetaan olla nyt hetki aika. Tarkoitin pappa ja Pate. Jaa, ne varmaan meni nyt. Noustetaan tuota vähän lämpöä ja tuonne. Ja sitten mä teen tähän mulle jatkoa tuolle taikinalle. Niin se onkin nyt jo valmis, kun on tuossa jo se 15 minuuttia. Näitten pitää nyt nousta. Ja sitten tuo toinen taikina tuolta. Mm-hmm. Elikkä tämä oli nyt se esitäytyy. Tämä on tämmönen oikein hyvin kupliva taikina. Aha, no se on jännän näköinen.
No se on kyllä hyvin lähtenyt niin kuin käynyt. Jatkaa sitä elämää, mikä sille kuuluikin. Ja tuota, siihenhän meillä piti laittaa tuota 4 teelusikkaa suolaa, desi oliiviöljyä, kananmunan valkuaine ja 4 desilitraa vehnäjauhoja. Ja sitten se voi vatkataan tällä koneella. Eli mä laitan tän nyt tähän ensin tähän näin. Ja pistän ensin sinne noita suolaa. Siihen menee se ohikin aika paljon. 3, 4. Voi siinä vähän mennä ohikin, joo. Täällä on 1 kananmunan valkuaine. Mm-hmm. Ja sitten pannaan desiöljyä, oliiviöljyä. Ja sitten tänne laitetaan tota jauhoja. 4 desilitraa, mutta mun tässä on kuiva desilitran mitta, kun tuo muuten tarttuu. Tämän siirrän nyt vähän tuonne päin. Meinaan nyt jo laittaa sinne uuni. Eli tässä nyt on 1 kananmunan keltuainen ja sitten laitoin maitoa ja sekoitin ne yhteen. Ja sitten niillä nyt voitelen tämän croissantit tästä. No, se toinen taikina on nyt sitten. Se on nyt sitten kohta leivotaan tuosta leiväksi, kun nämä menee sinne uuniin. Eli siellä on nyt 190 suurin piirtein mulla, niin mä pistän ne nyt sinne uuniin. No. Katsotaan, ovatko he siellä 15 vai 20 minuuttia vai mitä aikaa ei siellä. Mulla on nyt sitten tuossa tuo leipätaikina, joka en tiedä, minun silmään se näyttää tosi löysältä taikinalta, mutta mä oon tehnyt sen ihan ohjeen mukaan. Katsotaan sitten, mitenkä tästä saadaan sitten sitä maalaisleipää tulemaan. Voi olla hiukan haasteellinen tämä eikomisosa tässä, kun tämä on niin löysä tämä taikina. Mutta katsotaan. Elikkä mulla on nyt tuossa se taikina. Otas käteeni vähän tuosta vedestä. Ja tää on tosiaan kyllä erittäin löysä taikina. Että itteeni minua vähän tämä nyt tässä vaiheessa niinku aavistuksen epäilyttää, mutta en sano mitään, kun en ole tätä nyt kokeillut. Mutta eikö se periaatteessa ole niin, että pehmeämpi leipä? No joo, hyvä leipähän siitä pitäisi tulla. Kunhan se saadaan vaan muotoon sitten tästä leivottua. Ensin vähän tätä käännellä tänne sisälle, että
Mun on pakko laittaa tähän päälle pikkasen tätä jauhoa, että mä saan tän leivottua leiväksi. Eli nyt mä tän jaan kahteen osaan sitten. Kyllä tää onkin kyllä, kuulkaapas, notkeita taikinaa, voi hyvää päivää. Kyllä se jotenkin meni kahteen osaan, tai en tiedä menikö tasaan, mutta ei sillä väliä ole. Aika veikeä. Täytyy olla näin, että mä laitan sen nyt suoraan tuonne. Mm. Ja katsotaan sitten, kun se siinä, kuulkaas, seuraava vajaan tunni ainakin on, niin että mitä sieltä sitten syntyy. Niin. No, se nähdään sitten. Se nähdään sitten. Joo, otetaan kunnes ne croissantit tulee uunista. Joo, katsotaan siis. Se kuuma se pelti. Onhan se kuuma. Justi uunista tulla. Ja. Se kerkisi vähän jäähtyäkin. No. Nämä on nyt ne ekat sieltä mitkä tuli nyt äsken uunista, eli että ihan kuumana oikeastaan niin kuin kannattaisi niin kuin yrittää halkaista näitä. Katsokaa. Tuo tekisi hirveästi mieli testatakin. Että mikä on tilanne. Yritetään nyt mauttaa hetki. Joo. Katsotaan sitten. Ei se nyt ihan näytä niin, kuin niin hyvän näköisyyttä kuin miten olisi kuulunut näyttää. Mutta mulle kelepaa, mutta me taidaan laittaa siihen pikkusen sitä jauhoa vielä pintaan. Okei. Okay. Ihan ripsauttelen siihen. Nää on nyt sinne maalaisille. Ne on nyt sitten levännyt sen tunnin. Ja aika hyvin ne on noussut, että mä veikkaan, että siinä on loppujen kun se tulee uunista. En tiedä. Mä vähän viiltelen näitä. Ja mä otan toiset croissantit nyt ensin pois sieltä uunista ja sit mä laitan nämä sinne uuniin. Joo. Tuota vähän. Mä huomasin nyt, kun mä katsoin noita toisia croissantteja, että niitä pitäisi kyllä nostattaa vähän reilummin tuossa pöydällä. No ekat ei ollut noussut ollenkaan näin hyvin kuin nämä tokat. Okei. Okay. Niin, siinä on ollut vähän enemmän aikaa. Eli riittäisi tänne pöydällä nousta enemmän, niin olisi näyttänyt kaikki tältä. Aivan, eli nämä on vähän niin kuin ja nämä on nyt niin kuin nousseet kuuhun. No niin, nämä näyttääkin kyllä nyt semmoiselta. All crutch, eli aikaa lisää. Aikaa lisää. Me oltiin vähän hätäisiä taas. Ja näihin nyt lisätään sitten reippaasti lämpöäkin.
Eli mä laitoin sinne nyt 2,5 sataa tuolla. Leipä. Kauas se vielä leipä on. Nämä oli niinku tavallaan saman kokoisia kuin ne leivottiin, mutta... Ne oli saman kokoisia kuin leivottiin, mutta koska ne oli pöydällä nämä viimeiset pitempään aikaa nousemassa, niin niistä tuli kehkeytty huomattavasti muhkeamman olosella. Nehän on kun... Nämä on nyt semmoisia, kun niitä olisi pitänyt mun mielestä olla. Joo, no ne kyllä. Mutta ei se mitään. Hyvä ne muutkin. Kyllä, kyllä. Ei niitä nyt hukkaankaan heitä. No niin. Sen tummaa päältä, mutta ei se haittaa. No tuli 2 kuitenkin leipiä. No meneekö reiluakin leipää? Joo. Voisi sanoa. Hypsiä. No on näytäpäs hypsiä. Pohja vaikka vähän. No näpäs näytän pohjaa. On se sieltä pohja. Ja. Kop, kop, kupi. Niin se. No niin, sitä on mukava sitten kokeilla, että mitä se on. Joo. No. Croissantit ja italialainen muolaisleipä. Niin. Syödään ja maistetaan kohta tuossa ruoan yhteydessä varmaankin. Joo. Leipää ruoan yhteydessä ja croissantia varmaan kahvilla vai? Vai kuinka? Ihan miten vaan. Vai samaan aikaan? Siinäkin voidaan maistaa, että sillä nyt on väliä. No niin. Mä annan niiden nyt vähän aikaa. Ei saa kuumaa leipää leikata, se menee liittoon. No niin, tässä on tää ruokailu. Siinä sä sitten syöt sitä maalaisleipää, niinkö? Joo. No niin. No mitäs lähtee? No ihan hyvä. Vielähän tää on silleen, että kun tää itse asiassa leikkasin melko lämpöisenä, niin se tasaantuu tää leipä kyllä vähän ajan päästä. Mutta hyvä suolaisuus siinä aikaa. No on, siinä on kyllä hyvä suola. Joo, ensi tuo. Croissantti. No olipas, kun mä pääsen sinne mulla. Kata lehtävä on ja... Se vaan olisi pitänyt muistaa ekassa pellivisessä, että kohottaa ennen uuniin laittoa pikkusen enemmän. Se oli se 20 minuuttia. Mutta no ei se mitään. Joo. Toisella kertaa on viisaampi sitten siinäkin, jos tekee, että antaa kohota. Mutta tämmöistä oli leipää ja croissantteja. Niin, ihan hyvä juttu. Sitten äiti on tehty se päiväruoksi kanaa ja perunoita. Mutta tämä oli tämän kerran. Joo. Juttu. Tässä menee vähän aikaa, että kannattaa niinku asennoitua sillä lailla, että jos tekee, niin siinä on siis pitkä aika tehdä tätä hommaa. Pitää antaa niinku kunnolla nousta taikinat ja sitten ne valmiit leivät ennen uuniin menoa ja samaten croissantit. Ja... Joo. Aineet on yksinkertaiset kyllä. No, eipä siinä. Oh. Jatketaan taas seuraavassa jaksossa jotain muuta. No näin tehdään. No niin, moi moi. Moi moi. Tämä on siis niin kuin, ihan oikeasti aika mysteeriä välillä. Ja sitten tämä on jotenkin vieläkin jossain ihmemutkassa. Tuleeko tämä nyt niin kuin tuosta? Siis mä yritän niin kuin saada tämän
sellaiseen systeemiin, että mä saisin tämän tota... Voiko sitä voi käyttää vain saksia ja... No, ei se ole kauhean hyvä juttu. No. Eikö se nyt vaan leikkaa pois vai? Mä yritän saada nyt tämän niin, että... Tämä on kyllä ihan oikeasti kyllä niin tuhannen solomussa kuin olla ja voi. Niin. Mutta ei se mitään. Minä yritän tämän täältä nyt löytää tämän langan pään. Se on punaista lankaa, mutta siinä ei nyt oikein tahdo olla mitään punaista lankaa. Tämä ei ole ihan punaista, tämä on vähän niin kuin lähinnä liilaa. Niin, sen takia se on varmaan solmus. Mun pitäisi saada jatkettua toi edellinen lanka, koska tämä muuten ei jatku tämä minun työ. Niin. Nyt on tuo kohta taas. Siis kun tää on täällä sisällä aina tämä langan niin kuin alkupää, niin mä en ymmärrä, miksi ne laittaa sen sillä lailla niin, että se on semmoisessa kauheassa mykkyrässä. No, että sitä ei taho sieltä löytää niin kuin kovin helposti. Siinä on haluttu mennä nopeasti. Joku on vaan lykännyt sen sitten. Minä en tiedä, kuka sen on sinne lykännyt. Minä en ole lykännyt. Mutta oppipahan kehräämään tuossa. Ei, no ei tää kehräämistä ole. Ei kun mitä se on. Tää on kerimistä. Kerimistä, niin. Kehrääminen tapahtuu sillä rukkihommalla. Ja nyt mun pitäisi saada nämä kaksi lankaa toisiinsa kiinni. Ahaa. Mä teen tää nyt kyllä ihan tavallisen peris. Tämmösen solmun, minkä mä sitten kulon sinne joukkoon. Elikkä toinen on valmis ja toinenkin on tässä mitassa, mutta vielä puuttuu. No niin. Vielä puuttuu tuon verran. On että... sitä talveakin vielä jäljellä, että kyllä niistä varmaan jollekin lämpimät sukat on. Niin, ja sitä paitsi ei se minun mielestä ole pelkän talveasia tämä sukka. Eikö? Tämä villasukka. Minä olen sitä mieltä, että villasukkia tai neulissukkia voi käyttää siis koko vuoden läpi. Esimerkiksi kesälläkin niin se ei ole kuuma jalassa, vaikka kuvittelisi, että se on kuuma. Se antaa niin kuin tavallaan, se poistaa sen kosteuden niin kuin tavallaan ulkopuolelle. Se ei ole kesällä kuuma ja talvella se kuitenkin lämmittää. Niin, niin. Elikkä kyllä neulesukkia ja neuleita kannattaa pitää kyllä ihan pitkin vuotta. Tää on tota... Mä huomasin, että mulla oli tämä varasto, voi sanoa, että melkein nollatilassa, eli siellä ei ollut kuin kahdet valmiit niin kuin sukat tuolla mulla, missä mulla yleensä näitä on isot niput. Minä olen kyllä antanut niitä aikamoisen määrän, plus sitten niitä on mennyt myyntiin ja tota noin lahjoiksi on terveellä ja sitten täytyy tehdä uusia.